tämä on sinulle, joka mietit, että pilvi olisi ok, mutta miksi ihmeessä demarit? No politiikkaan kuuluu se, että on valittava puolue ja itse päätin pyrkiä vaikuttamaan sosiaalidemokraattisen liikkeen kautta erityisesti 4 syystä. Ensinnä jaan sosiaalidemokratian perusarvot. Tärkeimpinä vapaus, yhdenvertaisuus ja kansainvälinen yhteistoiminta. Toiseksi uskon, että sosiaalidemokraattina on mahdollista päästä käsiksi maailman suurimpiin ongelmiin. Toivon erityisesti, että suurena maailmanlaajuisena liikkeenä sosiaalidemokratia pystyy puuttumaan globaalin talouden pahimpiin epäkohtiin, sellaisiin kuin lapsityövoima tai ihmisten orjuutta vastaavat työolot. No, perusarvojen ja kansainvälisen toiminnan vahvuuden ohella minulle on tärkeää se, että sosiaalidemokratia on aina ollut edistysliike. Maailma muuttuu nopeasti, elämme epävarmoja aikoja ja sen takia tarvitaan edistyksellistä ajattelua, siis kykyä etsiä aina uusia ratkaisuja uusissa tilanteissa. 4. demarisyyni on yksinkertainen. Demarit ovat iso puolue Suomessa ja maailmalla ja siksi uskon, että demarien kautta voi vaikuttaa ja ottaa vastuuta. Suomen demarien tilaa on vatvottu riittämin julkisuudessa eikä minulla ole siihen juurikaan lisättävää. Olennaista itselleni oli, että 2010 kesän puoluekokouksen linjaukset olivat sellaisia, joista löysin omat ajatukseni. Paljon puhutussa maahanmuuttokeskustelussa puolueen johto on viljellyt parin kertaan harmillista me ja muut retoriikkaa, mutta asioiden tasolla pidän demarien maahanmuuttopoliittista ohjelmaa humaanina ja vastuullisena. Ja selvää on, että puolueessa on menossa murrosvaihe ja haluan itse olla vaikuttamassa siihen, mihin sosiaalidemokraattinen liike Suomessa kulkee. Siksi demarit.